Ai joo, no niin, morjens. Pelataan tämmöistä kissa. Mitä? Pilvi. No, ok, mutta... No. Mitä? Ei vitsi. Joo, tän... Jos kirjoittaa Playkauppa... No, Playkauppa kun kirjoittaa... Tuo... Mikäs se nyt olikaan? Super Mario Bros. Niin sitten tai löytyy jostain sieltä. Mutta tämän pelin nimi on... Ei vitsi. Tämän pelin nimi on... Super Cat joku Bros 2. Tämmönen. Eiku siis niin. Cat Mario 2 HD. Joku tämmönen. Kuitenkin. Tämä on lukittu ja joo. Tää on kyllä niin ärsyttävää peli. Todella vaikea. Tämän pelin otsikkokin on itse se Super Hard Cat Mario. Mä oon pelannut tätä aikaisemminkin. Eli se on niinku silleen. Oliks tää se... Ei! Joo, toi oli toi yksi kohta. No, moikka!